Paljonko sinä saat tälle? 3,5 tuntia. 3,5. Siinä on 3,5 tunnin kone, jos joku haluaa ostaa. Tämmöisellä. Pystyykö tästä väriä vaihtamaan? Kyllä. Ottaa eestäpäin. Toivottavasti sinä tossa käyttäisit. Ottaako se näistä nappia? Pitääkö sen painaa jotta muuta nappia? No, tuossa niin papa! Vittu mulla, ei toi! Pitää katsoa, että se vastaanotin osoittanut heilottaa, kun se on siinä eturitin alaosassa. No nyt. Pitää laittaa ne koneet, tämän koneen tietullosta siihen videon alle, niin voi Jokkanen katsoa sieltä. Vettä sataa kun Esterin persiltä. Vettä sataa, saatana. Tiedähän minä olen viiskelemässä. Mä en täällä viiskelemässä kuule. Täällä on mulla virveli nyt ja... Siinä on mulla virveli ja... Lippa on siinä, minä olen lippaa tuossa. Lipaalla on vähän tuossa viskellyt ja aloitellut vähän tässä. Ja... Kierrän mulle löytyy jotain vanhoja uistimia. Perkelee! Mikähän liet tuo? Niin äkkiä kuuli. Mitäs vittuja ne nämä on? Tuommosia ja... Tuossa... Tuommonen. Niitä tää pikkuhiljaa kalastusjuttuja aloitellaan. Näin ikäästi. Saatana, korkele, saatana, korkele, saatana, korkele, saatana, korkele, saatana.